Tapparen maalin oikealle alakulmaan ja Karlehto on ohitettu toisen kerran. Karlehto hieman ehkä jopa jäämettyy tuossa tilanteessa. Action and we'd have a goal. That's right. Nice play by Lefty to Baptiste, and Nick Baptiste puts it in the back of the net just under the bar. No chance at all for the goaltender. Lefty with a great dish and an even better finish by Baptiste. And that would make it. Nyt lähtee sitten Baptiste läpi ajoin. Näistä puhuttiin. Nick Baptiste tulee laukoon! 2-0! Maalintekijänä Nick Baptiste. Ei tietenkään nykyisten hankintojen osalta, mutta on siellä paljon sellaisia, jotakin Rautakorpi on hankkinut ja siinä on maali. Sen tekee Tappara ylivoimalla kauden ensimmäinen ylivoimamaali tamperelaisille. Heikki Liedes maalin tekijänä toinen maali hänen Tappara-urallaan ja Tapparalla. Ensimmäinen ylivoima Tapparalle. Kotijoukkueelle Otto Leskinen, Anton Levtsi ja kotiyleisö kiehuu. Levtsi maalin eteen ja nyt on kuvio kunnossa, mutta viimeinen siirto uupuu. Ei uuvukaan. Anton Levtsi maalin tekijänä. Mailat menevät päreiksi siellä kotijoukkueen miehillä. Tappara tuulettaa, kotiyleisö vihentää. Drama tilaa tarjoaa vielä sinne, mutta Levtsillä vähän kiekko pyörii lavassa. Leskinen maalin kulmalle ja 4-0. Anton Levtsi. Taitaa olla se pelaaja, josta viimeisimpänä kiekko lipuu maaliin. Ja Tappara johtaa 4-0 Anton Levtsille illan toinen osuma. Ja samalla myös kauden toinen täysosuma. Tappara, Levtsi ottaa kiekon, Levtsi rauhoittaa, pistää siihen viivaan. Levtsi saa kiekon takaisin. Leskinen ja nyt saa sitten nopeasti kuvion kuntoon. Ja sieltä tulee ja kukas muu! Maalin taakse Levtsille, Levtsi hakee syöttöä ja laukaus lähtee ja sinne helisee, se on Kemiläinen joka ampuu, Levtsi syöttää Kemiläinen suoraan ykkösellä ja Tappara tulee tasoihin 2-2. Sitä se vähän tiesi tuo Tapparan pitkä hyökkäys tuolla KK-alueella ja Kemiläinen iskee suoraan ykkösellä. Uudestaan Leskiselle, joka nyt lähtee paukumaan, kyllä! Ja siellä on! Tappara tasoittaa ÖT, kun ylivoima on ehtinyt kulua vain 34 sekuntia, joten kyllä se paukku tulee sieltä, kun sellainen paikka tulee. Ja maalintekijänä siis puolustaja Otto Leskinen, joka sipaisee sieltä viivalta. Leskinen tekee kauden toisen maalinsa, pääsee vielä vasta hyökkäykseen, 20 sekuntia jäljellä. Kahta ei pysty Ilves tekemään Tappara millään, mutta Anton Levtsi kaventaa 3-4. 16 sekuntia jäljelle. Tuleepa dramaattinen loppu. Anton Levtsi pyyhkäisee siitä kauden kolmannen maalinsa. Ensin Gregoire sählää täydellisesti tuossa, tyhjä maali ammottaa ja vasta hyökkäyksestä Anton Levtsi sivaltaa. Uudestaan ränniin maalin takana Levtsi. Levtsi pistää hyvää paikkaa siihen keskustaan ja siellä on ensimmäinen maali. Tappara siirtyy 1-0. Hänelläkin kyllä parempaa on tulossa. Sieltä Levtsi kaivaa kiekon ja pistää siihen kyllä hyvän maalintekosektoriin, oikeastaan parhaaseen mahdolliseen Liedekselle kiekon ja näin sitten Levtsi ampumaan. Tässä vielä lähtee ja sieltä se taitaa Rajaniemen kainalosta mennä. Pieni käyttö siinä viivaa miehellä. Ja Leskinenkin lisää siinä nyt sitten omaa hyvää saldoaan hänellekin, joka oman kiekkoa saa nyt sitten kiekon vauhtiin. Pujottelee sitä välistä, tuleeko vielä tarjoilee taustalle ja sieltä tulee 5. maali. Ja onko se sitten Heikki Liedes, joka sieltä tulee? Kyllä vain Heikki Liedeskin toinen. Hakee tuolta omalta alueeltaan vauhtia. Sen jälkeen purjehtii siinä 3 HPK-pelaajan välistä. Tässä näin vielä ja sitten pikkujättö siihen taustalle ja on sitä kiva herkutella Liedeksen. Puskaa alueelle sisään, Levtsi keskelle, siinä on paikka ja on maali! Heikki Liedes lakaisee keskeltä, joten Tappara ei siinä ylivoima kuvioita perinteiseen tapaan. Levtsille jo 12 tehopiste, hienosti rystylätty siihen keskelle. Taikurilta upeasti hieman sinne takainen. Savinainen jakaa Levtsille. Levtsi kiertää maalia, pelaa maalin eteen. Ei ole kuitenkaan sitten Savinainen! Ja Savinainen poistaa. Ensin Savinainen oli keskialueella ja aiemmassa tilanteessa myös itse kovaa työtä tekemässä. Sama viisikko jatkaa edelleen pyörittämistä. Levtsi.
Lähtee kuskaamaan toiselle puolelle. Onnistuukin tässä, käyttää Puhakalla. Levtsi edelleen, kovaa maskia tehdään Olkinuoran vartioiman maalin eteen, sinne menee! Tässä katseet kiinnittyvät jälleen tuonne maalin eteen. Siellä on Savinainen vastaan Jordan. Ja kyllä, siinä saa tyylikkäästi Savinainen ohjattua kiekon ohi Olkinuoran. Joten Leskiselle syöttöpiste pysäyttää oman maalin takana, pelaa ränniin kohti Savinaista. Leskisen jatko, Utunen katkaisee, Levtsi antaa hyvää painetta, tekee riiston. Siinä oli edes myös mukana Levtsi, pelaa luistotontiin kiekko rimaan. Kyllä se maaliin menee, Tappara. Levtsiltä erinomainen paineistus ja hyvin malttaa. Kyllä se tämän kuvan perusteella omalla hajataitolla osuu sinne takarautaan, jossa nykyään pehmusteet ovat. Katsotaan tässä vielä uudestaan. Tilanteessa mailaan Levtsi. Vain 3 kenttäpelaajalla mailla Sportilta. Levtsi antaa syötön viereen ja mistä lähtee kuti. Tästä lähtee Kemiläisen kuti ja menee maaliin. Tapaan. Siinä Levtsi sekä Kemiläinen huolella hakevat paikkaa. Erik Riska menettänyt mailan käsistään ja tilannetta hyödyntää Tappara. Sitä Riska edustalta Kemiläiselle pelaa Maltilan vetopaikka Puhakka. Behind Myers, so a 3-1 game. Well, Tappara wasn't done. They get another goal as Heikki Liedes, he put that one in, a rebound chance in front, and suddenly what was a 3-0 game is now 3. Käynnissä puoli minuuttia Ben Tardifin kakkosesta jäljellä. Kemiläinen, Levtsi ja sitten vetopaikkaa! Ja sitten pomahtaa Viivainen. Hyökkäys Tapparata ylivoimalla Heikki Liedes. Oma koira puraisee KK:ta. Anton Levtsi tarjoaa ja Heikki Liedes pama. Levtsi vastaan Malik. Ja näin tullaan rauhallisesti ja Levtsi upottaa kiekon uuniin. Ja siitä Tappara 1-0. Ja se on samalla ensimmäinen voitto. Tappara in front. Then later on another power play, Harry Seteri beaten in goal again. Skating from Anton Levtsi. Setting up. Turkulaisella 2. Kiekossa Anton Levtsi, pistepörssin 2. Jypinen Jerry Turkulaisella 2 pinnaa. Levtsiä enemmän. Leskisen. Keskinen. Hakumaali taustalta. Uudestaan Keskinen. Sitten Leskiselle. Levitys Levtsille. Uudestaan Leskinen, Levtsi ei vieläkään lähde. Levtsi laukaus! Etunahka heilataa! Olipa todella upea raapaisu Anton Levtsiltä. Tapparan ylivoima. Ja oranssihattuinen herrasmies saa pumpata tässä näin. Loistava maali. Tästä 6-5 vastaan. Heljanko yrittää maalia! Heljanko nostaa! Olisiko mennyt? Puhakka Levtsi! Pikkusen, kun olisi syöttö ollut parempi Lancasterilta, niin olisi päässyt Ilves pois alueelta. Ja sitten tulee kääntävi! On pistänyt toimiston maalin eteen ja Veli-Matti Savinainen. Nyt kyllä Ilves jätti ihan nyt. Baptist, Halloran jatkaa, päätyy Levtsi. 10 sekuntia, sieltä lähtee! 9 sekuntia on kellossa. Sisään Levtsi. Siitä rauheista Tappara saa tilanteen aikaiseksi ja Levtsi pelaa Kemiläiselle ja olla välissä. Kemiläinen ratkaisut nähty molemmilta joukkueilta. Ja nyt yleisö viheltää, kun Tapparan taikuri Anton Levtsi rauhallisesti liikkeelle. Levtsi siitä keskeltä vie Kämmenelle ja vie kiekon maaliin, kuten taikurit päätyy. Kari Piiroinen pää kääntyy kuin pöllöllä, syöttää kuitenkin suoraan sinne Savinaiselle ja kiekon nappaavalle Levtsille. Levtsi tulee kohti viivaa, pelaa kohti maalia, irtokiekko pelattavissa ja nyt se on... Ja Heikki Liedes tekee kauden 9. maalinsa, päättää tuon orastavan 7 pelin mittaisen maalittoman putkensa, joten Tappara 2 maaliin 24 tehopisteeseen, kun pistepörssin kärjessä. Sami Niku, Jerry Turkulainen ei tätä peliä 25 pisteellä loistostartti Tapparalle ottelun toiseen erään. Tätä erää on vain 40 ja jos yksittäistä pelaajaa ei sinne maalin edustalle saa jättää näin vapaaksi, niin Veli-Matti Savinainen lukeutuu tähän osastoon. Saa uuden yrityksen, pelaa aika rohkeakin syötön siitä oman maalin edustalta. Kemiläinen pudottaa. Nyt tulee hyvä ristipisto Levtsille.
Levci keskellä on paikka, Pantalauko! Näytti jo siltä, että odottaako onnensa ohi, mutta mitä vielä? Se oli kliininen kylmä viimeistely. Kyllä. Täytyy katsoa myös, kuka se heittää sen poikkikentän läpi. Mikä... Kolmi pitämään hyökkäysellä on Levci. Antaa kiekko mennä ränniin ja saman tien Savinainen jatkaa sen tuonne. Ja näin peli pyörii sitten tuolla IFK:n maali. Kolmalla siitä on Levcille paikka, antaa mainiosti. Ja siellä edustalle ja sieltä kiekkoon räpätään reppuun. Ja se on Petri Kontiola, joka pääsee niin tuonne. Ja hyvä katko tulee jälleen. Nyt on tonttia ja siellä on varma reppu. Todella näyttävästi iskekäyspään karvaus. Ja Vellu Savinainen iskee kauden 7. maalinsa käytännössä tyhjään pömpeliin. Ja se oli kyllä näyte Tapparan tuosta sieltä. Kontiola on mukana ja Kontiola pääsee tulemaan. Hovinen pääsee puuttumaan peliin ja sitten uudestaan Levci. Onpa dramaattista. Sitten Kemiläinen ja sitten tulee veto ja siellä on näin komeasti Konna Kontiola räppää jatkoajalla kun 3-3 voittoon. Petri Konna Kontiola saa siinä kauden ensimmäinen maali ja Kontiola on tehnyt kovan. Siinä ei kyllä Heliako nähnyt mistä kiekkoa oikein lopulta sitten tulee. Suhonen, Levci mailoineen välissä, Suhonen vastaa Levci saa siitä vauhtieron ja pistää kiekon tyhjiin. Levci on kiekossa. Levci heittelee toiselle puolelle, sieltä Heikki Liedes. Tuulola pistää jälleen päätyy, Levci pelaa loistopaikan! Jaukim ja Kontiola kurkkaa sisään, Tappara johtaa 1-0. Kontiolan aloitusvoitto Connor Bunamania vastaan keskialueelle ja nyt on jo ratkaisupaikkaa Liedes antoi Levcille, Levcillä tyhjä maali ja siinä on Sinetti. Para kyllä rupeaa pikkuhiljaa niputtamaan tätä ottelua. Näin se kiekko pelataan siihen maalin eteen ja Levci ja Kontiola se. Mutta tällä kertaa hieman Ilves siinä hitaasti tilanteen pelaa. 2-1 Tapparalle, Kontiola ja kavelee kyllä Tapparalta. Huiman tärkeä kavennusmaali 1-3, 22 maalin takana. Viimeiset sekunnit palveen jäähystä. Kontiola leipoo edelleen ja sen jälkeen jälleen Kemiläiselle ja sitten Levci laukoo pienehkö kulma. Gunnarsson hoitaa kiekko laidalle. Ilves täysilukuinen, Kontiola kiekossa. Kontiola Kemiläiselle paineton puoli. Siellä on tilaa! Ja sitten Valtteri Kemiläisen ruoska laulaa. Ja puolella Levci kiekossa Kemiläinen takaisin laidalle Filip Granatille. Baptist siinä neljön keskellä. Rauhala maalin edusta pelaajana. Levci viivaan. Kemiläisen laukaus ja peli on 2-2. Kolmas kerta toden sanoo. Valtteri Kemiläinen lataa viivasta. Ja jos siinä ei ohjureita matkalla ole, niin Kemiläinen tasoittaa pelin 2-2. Tämä joutuvat hetken aikaa varmistamaan keskialueella. Levci loistava syöttö! Ja siitä tulee avausmaali! Joni Tuulola, kauden 3. osuma, oli lokakuussa Sporttia vastaan pisteellä ja kieltämättä Tapparan kavennusmaali on roikkunut. Levci, Kemiläinen Tanukselle, Tanus laukoo! Ylivoimalla kauden ensimmäinen osuma. Ja nyt tulee Levci kiekon kanssa ja nopeat refleksit sen jälkeen. Irtokiekko on kuitenkin Camperin lavassa. Tähän ei Karhunenkaan enää ehdi ja Carter Camper siirtää Tappara ja Tappara siirtyy 1-0 johtoon. Levci rakentaa tämän paikan, tekee siitä vielä itselleen laukaisupaikan, uhkaa ja sen jälkeen tulee Tappara ja 1-0. Joo, tässä oli tosi kova. Tässä mun mielestä Kivistö pelaa ihan hyvin, ettei pääse vaikka vauhtia. Sportin kärki karvaajana odottaa, että muut pelaat ovat vaihtamalla. Sitten Levci on irti. Levci juhlaottelussaan laukoo lukemat 2-0. Anton Levcin kauden 11 maali, 40. tehopiste. Tänään 300. liigan runkosarjaottelu. 28-vuotiaalle Hakametsä Datsukille ja Tappara kasvatti. Nousee liigan pistepörssin jaetulle kärkipaikalle Oula Palveen kanssa. Upea hyökkäys Tapparalta. Viimelähtö. Pitkä avaus Anton Levci täydessä vauhdissa. Ja viimeistely ranteella Reijolan räpyläkäden puolelle. Aivan loistava pystysyöttö lähtee Valtteri Kemiläinen. Kontiola ottaa tyhjät pois, hakee Levcin, sitten Tanus, Levci ja Tappara jauhaa. Tappara jauhaa, hakee ylivoimaosumaa, Kemiläinen, Tanusko sen vekää tekee, ei. Kemiläinen, Tanus ja Lukko kestää ja kestää vielä, kestääkö tämä loppuun asti, ei kestä enää.
Vähän epäselvän tilanteen jälkeen kiekko on lopulta lukko maalissa. Se on 1-0 ja nyt voi Raastepöydästä Katsotaan vieläkö täältä Kalpa pääsisi peliin mukaan vai iskeekö Tappara täältä? Kyllä! Kemiläinen pyssyttää aivan älytön kanuuna. 4 sekuntia Valtteri Kemiläinen 4-1. Kemiläinen pistää sieltä sitten 4-1, kun ylivoima Valtteri Kemiläiselle 8+14. Hän on Tapparan tehokkaan puolustajan, sen suurempaa merkitystä sillä varmasti ei tule olemaan. Tappara hoitaa hommaan, että Tanus nostaa vielä Levtsille. Levtsi tyhjä maali odottaa ja Levtsi iskee sieltä vielä. Loppa painin alta liikkeelle. Vähän pomppiva syöttö Liedes tavoittaa Levtsin. Levtsi maalin eteen! Melkoisten pomppujen kautta, mutta kaikki tunnetusti kelpaa. Anton Levtsi jatkaa väkevää pistetehtailua, tekee kauden koura, tuntuu nyt saaneen otetta tuon kavennuksen jälkeen. Liedes jättää Levtsille, jolle tilaa aukenee. Levtsi tulee maalipaikkaan ja kaventaa jo 3-2. Metsä Datsuk aivan uskomattomassa vireessä. Alle minuuttia myöhemmin Tappara on yhtäkkiä jo maalin päässä. Tappara, Levtsi jakaa vasemmalle. Ja uudestaan tavoitellaan Levtsiä paikassa ja Levtsi iskee sinne. Mat ovat 1-1. Anton Levtsi, pistepörssin ykkösnimi, rokottaa vastahyökkäyksestä rangaistusta jäljellä. Ja näin on Tappara täysilukuinen. Mennään 5-5 vastaan ja 1-0 siis kotijoukkueelle. Levtsin hyvä kääntö, Savinainen tykittää! Heiluu nyt ensimmäisen kerran, pitkä toipilasjakso, Vellu Savinainen. Se on ihan varma, että kokenut pelaaja syttyy kanssa näihin otteluihin ja Savinaisen maalilla Tappara tasoihin yhteen. Levtsi vaihtaa Camperille, Camper, Kemiläinen, Camper vetää ohi. Ja rangaistusta on Vesalaisella 1:10 jäljellä. Tappara hakee voittomaalia IFK:ta vastaan. Levtsi ampuu. Nyt lähtee melkoinen lokki siitä. Ei oikein kunnon osumaa saa. Uudestaan Levtsi. Kemiläinen. Maltilla jauhaa Tappara. Takaisin Kemiläiselle. Levtsi. Ja IFK-mailat käyvät maaliedustalle ja sinne menee! Kyllä menee! Menee Taposen varusteista sisään ja Tappara hiljentää Nordic 3-2. Ja onko maalin tekijä lopulta? Kultakypärä peliä edistää. Katselee kohti viivaa, sillä hetken aikaa oli Vittasmäki melko vapaana. Levtsi tulee Talajan ohi, nousee maalipaikkaa, tarjoilee Vittasmäelle, mutta vähän liikaa eteen. Ja siitä ei Vittasmäki suoraan päässyt laukomaan, Kemiläinen laukoo! Ja Levtsi on siellä maalin edessä päivystämässä. 10:35 on pelattuna ottelun toista erää. Maalin edulta kypärä Anton Levtsi pääsee ohjaamaan. Kerran Tappara ylivoimaa kellossa. Kemiläinen, Levtsi takaisin Kemiläiselle ja Matto Piiska viivasta. Maali tälle kaudelle ja Valtteri Kemiläisen 3. osuma ylivoimalla, mutta Heikki Liedes taitaa saada lapansa väliin. 13 maali tälle kaudelle, joka vuoden tauon jälkeen palasi Suomeen. Osui lokakuussa Saippaa vastaan täällä Nokia-areenassa, joka oli aikamoista Tapparan murskanäytöstä. Baptist karkuun 2-0! 7,5 minuuttia toisesta erästä täyteen. Kari Piironen on lappeenrantalaismaalilla yksin sekä täysin avuton. 9. maali tälle kaudelle. Siihen ja nyt haetaan aika lailla syöttöpaikkaa viivan kautta. Levtsi toisella puolella, Kemiläinen jakaa kuitenkin laitaan uudestaan Levtsille ja maalin eteen loistavasti. Levtsi tuohon maalin edustalle ja se on Liedes, joka siirtää siitä Tapparan 1-0 johtoon. Oli upeasti pelattu paikka ja tehokas. Tuossa Jypin alueelta kiekko Witkowskille, Witkowski siihen Levtsille, Levtsi jakaa keskustaan ja sitten Baptist laukoo kiekon maaliin. Tämä yllättää kyllä Veini Vehviläisen. Baptiste maalin tekijänä. Ja Tappara 2-0 johtoon. Ja sitten vähän tuo jalka menee. Keskellä on seuraava yritys. Soppi tulee tuolta. IFK-pakit ovat vastassa. Sopin hyvä jättö siitä tulee ja sitten tulee Levtsi takaa. Ja pääsee tulemaan ja kävelemään maalin. Tuo on Tapparan onnistuminen tällä hetkellä. Anton Levtsi kauden 17 maali ja 54. tehopinna. Joten kyllähän tämä alkaa näyttää siltä, että nämä puolella kotijoukkueelle. Kontiola hieno jatko Levtsille, Levtsi pääsee irtautumaan ja tulee maalipaikkaan! Laukoo etunurkasta illan avausmaalin! Anton Levtsi!
Fröberg. Minuutti kolmatta erää jäljellä. Tanus katkaisee. Sitten ollaan Levtsi menossa läpi. Lindberg on jo maalilla. Levtsi tulee. Siirtää ja iskee aivan häkellyttävän upean maalin. Anton Levtsi huudattaa vielä kenties viimeisen kerran tässä ottelussa paikalle matkustaneita Tapparan kannattajia. 21 bussiautollista Tampereelta Turkuun ja mikä ratkaisu Anton Levtsille. Ottelun toinen, kauden 19 maali. Mutta syöttölapa on kyllä ollut vireessä viime aikoina, kun Levtsillä paikka, mutta kiertää vielä maalin. Se kannattaa. Siinä oli erinomainen tarjous. Kauden 7. maali Kristian Tanukselle, jolla loukkaantumishuolia on tällä kaudella ollut, mutta tässä nähdään Tappara riistää hyökkäysalueella. Kiekko pelataan Levtsille, ei pääse enää tuosta laukomaan. Lähtee maalin taustoille ja itse asiassa aika Levtsi-tyyppisesti ei lähdekään, tarjoaa sieltä saman tien maalin eteen, tiedostaa, että jossain oli nimenomaan tuossa edellisessä ottelussa, kun Valtteri Kemiläinen laukoo viivasta, Lindberg torjuu eteensä. Irtokiekko Levtsille, Levtsi tarjoaa takatolpalle, Kontiola ei osu kiekkoon. Siinä oli paikkaa kyllä Tapparalle siirtyä johtoon. Levtsi, näin jatkuu pyöritys hyökkäysalueella, somppimaalin taustoilla. Tanus on siellä neliön keskellä, ei sitä ihan tuossa kohtaa edes neliöksi voinut sanoa, mutta Levtsillä vetopaikka ja kiekko, se on maalissa. Anton Levtsi ja Tappara johtaa 1-0. Tämän pudotuspelikevään ensimmäinen täysosuma Tapparan kultakypärälle. Ja Levtsille uran 9. pudotuspelimaali kaiken kaikkiaan. Tappara johtaa 1-0, ylivoimamaali. Lähtee paineistamaan Lauritsen ja Lauritsen ottaa taklauksen vastaan. Intonen, pieni siirto eteenpäin, mutta sieltä löytyy sitten Tapparan pelaaja eteen Leskinen. Leskinen Camper tavoittelee Somppia. Leskinen irtoaa viivalta. Pääsee siinä pitävä Tappara hyökkäyksen elossa, nyt lähtee juolevin lauk! Savinainen poikittain Levtsille, viimeinen minuutti pyörii avaserästä, Kemiläinen Levtsi. Levtsi katselee. Sen jälkeen ohjaus ja Kristian Tanus 2-0. 45,8 sekuntia jää avauserän jäljelle ja Kristian Tanus jatkaa. Piste per otalle. Kontiola Kemiläiselle. Kemiläinen Levtsi. Savinainen maalin edustalla. Poikittaa syöttö, tavoittaa Kontiola vielä kerran. Levtsi maali takatolpalle ja mikä maali! Veli-Matti Savinainen ohjaa. Se on halki poikki ja Pino 3-1. TPS omalla alueella, vähän vaikeuksia on. Ja nyt olisi paikka tulossa Levtsillä, Levtsi nostaa nätisti. Irtokiekko, Levtsi karkaa ja siirtää Tapparan 1-0 johtoon. Oli viileä viimeistely, tälle ei Filip Lindbergkään mahda yhtään mitään, kun Anton Levtsi karkaa laidasta. Irtokiekko Levtsille, Levtsi tulee ja Palmu kiekon kanssa. Molemmat joukkueet täysin lukuisia ja Levtsi karkaa rangaistusaitiosta. Lindberg, kuittivihko esiin. Anton Levtsi 3-3 ja antaa kylmää silmää ottelun päätuomarille vielä tilanteessa. Rankaisee boksista ulos. Vapautus Levtsille ja Levtsi iskee. Vähän keppiä ja kiekko tulee sinne maalin edustalle. Levtsi pelaa taaksepäin. Edelleen laittuu ja näin vetää! Herttileili! Anton Levtsi kuittaa tämän tilanteen. 44 sekuntia jäljellä. Anton Levtsi iskee tasoituksen 4-4. Ei ole Tausta Ruotsin pääsarjasta SHL:stä.
auttoi sopeutumista Tapparan tämän kauden pelitapa. Ajattelee Levtsi pyrkii ohjaamaan maalin edustalta. Vittasmäki. Tappara iskee hengen päälle ottelun kolmanteen erään. Tavoitteena askel askeleelta hivuttautua taisteluun mukaan. Ensin pitäisi 4-2 kavennus tehdä ja Anton Levtsi tekee. Ei tarvitse suurin piirtein tuuletella, vaan nyt tarvitsee vain enää hinata joukkue taisteluun mukaan. 4-2. 3.48 pelattuna ottelun kolmatta erää. Loppuhetkellä maalin teossa. Tappara on tullut 3 maalin takaa tasoihin. Aapeli Räsänen, sitten Mäenpää, Levtsi. Tarkkaa puolustamista. Kummalta joukkueelta löytyy tehokkaampaa hyökkäämistä ratkaisuhetkellä. Halloran nyt aukeaa kaista. Oiva Keskisen paikka! Oiva Keskinen! Tappara johtaa! Tappara johtaa 5-4. Ja tämä tamperelaisten suuri kometta, Oiva Keskinen, näyttää, että vauhti kiihtyy. Tämä ei mene. Ja Tappara kääntää Levtsin. Savinainen ja Somppi polkee keskustaan. Tulee paikka kentään Levtsille ja nyt Tappara tekee. Nyt tulee sitten todella upea maali. Ja Anton Levtsin osalta myöskin pitkä pätkä. 6 ottelun pisteetön maaliton pätkä tulee päätökseen ja Tappara. Ja nyt lähtee kyllä Tapparan ylivoima varsin hyvin liikkeelle. Kemiläinen, Kontiola, Tanuse vielä Levtsille ja laukaus ja sinne menee. Tasan 2-2. Tuleeko virtaa? Tulee vastaus. Se on virtaa isolla piikillä ja Tappara tasoittaa ylivoimalla 2-2 toistamiseen tänään Anton Levtsi. Jotenkin mulla oli semmonen kutina, kun katsoi noita pari Levtsin vaihtoa ton maalin jälkeen. Nyt on kaveri kyllä saanut taas ihan erilaisen drivein, halu ratkaa koko ajan tuolla, halu kiekkoja. Suojaa kamppailee vahvasti ja olipa upea kuvio tuosta Tanuksen karvaamaan sinne. Tappara pääsee tulee sieltä taas uudestaan ja Tappara on sitten taas, tässä nähdään Risto. Siitä tulee kakko jälleen ja se on hattutemppu! Toinen hattutemppu tämän kevään pudotuspeleissä Anton Levtsille. Puolivälieräsarjassa TPS:ää vastaan syntyi ensimmäinen ja nyt Tappara siirtyy kolmannessa erässä 3-2 johtoon. Anton Levtsin puhtaalla hattutempulla. Mikä kaveri. Ihan siis käsittämätöntä. Ja Kontiola hiipii uudestaan Kemiläiselle. Sitten Kontiola, Kemiläinen. Uudestaan Kontiola kääntää kovan syötön Levtsi laukoo! Sinne Eliseen polvilivun kautta 2-0. Anton Levtsi kevään 9. maali. 1.29 pelattu kolmatta erää. Ja 20 sekuntia jää Filip Kraalin rangaistusta taululle. Tapparan finaalisarjan 3. ylivoimamaali. Ja kukapa muukaan.